Vanhat oppineet ovat kertoneet, että hammasprotetiikka on vähintään 50% psykologiaa. Ja senpä vuoksi täällä A&O:ssa me keskitymme asiakkaan tarpeisiin ja hampaiden rakentelu tulee aivan siinä sivussa. Minä olen Mikko Nyman, A&O Mediclinicsin vastaava hammaslääkäri. Me haluamme pitää huolen siitä, että asiakas tietää kaikki mahdolliset vaihtoehdot hänen hoidokseen ja voi niistä valita itselleen parhaiten soveltuvan. Mä oon Outi Aalto, A&O hammashoitoaseman toimitusjohtaja. Ja toimitusjohtajan työhön kuuluu se, että monistan hyvää arkea sillä tavalla, että meidän henkilökunnalla on kaikki hyvin, potilailla on kaikki hyvin ja että kaikki sujuu, arki sujuu. Hei, olen Harri Aalto, koulutukseltani erikoishammasteknikko ja A&O hammashoitoaseman perustaja. Minua innostaa työssäni erilaisten potilaiden kohtaaminen, heidän auttaminen, potilaan sitouttaminen omaan hoitoonsa myös, että potilas itse ymmärtää, mitä ollaan tekemässä, on mulle tärkeää. Mua inspiroi asiakkaiden kohtaaminen. Eli mä pidän asiakastyöstä ja pidän potilaiden kohtaamisesta ja pidän siitä, että saan tehdä laadukkaita hoitoja. Meillä on erityisesti se, että me tehdään paljon tiimityötä. Eli tässä tiimityössä me ollaan niin kuin erittäin hyviä. Eli potilas kohtaa useimmiten useita suun terveydenhuollon huippuammattilaisia. Eli potilaan hoito suunnitellaan ryhmätyönä ja toteutetaan ryhmä. Jos on esimerkiksi sellainen tilanne, että hammaslääkäri huomaa, että nyt olisi hyvä saada jonkun toisen mielipide siihen asiaan, että miten hän tekisi sen hoidon, niin sitten vaan helposti koputtaa naapurihuoneen oveen ja sitten tämä toinen hoitohenkilö tulee sitten keskustelemaan asiasta tämän potilaan kanssa ja tämän toisen hammaslääkärin kanssa. Ja niin tämä tämmöinen moniammatillinen yhteistyö näkyy ehkä kaikkein parhaiten. Joskus potilaat haluaa vastavuoroisesti pitää niistä huolta. Tänään mä saan villasukka talven odotukseen.